Terveiset täältä Helsingin jäähallilta. Tänään meillä on vuorossa The Black Box -keikka, aika kääriä. Tässä on minun ystäväni Lauri Hytti, hän on minun minun apukollega kuvaaja, eikö näin? Apuseksikkyys. Mikäs on fiilis tällä hetkellä, Late? Aika pirun makee meininki. Tuolla on itse mestari on tuolla noin ja näyttää älyttömän valtaa.